Shalom ja kiitos kutsusta tulla tänne Patmokselle puhumaan näistä aiheista. Eli tämä mun ensimmäinen esitelmäni liittyy suomalaisen kristillisen sionismin historiaan, jonka osa aivan varmasti Karmel-yhdistys hyvin olennaisella tavalla on, mutta käymme läpi myös muita mielenkiintoisia persoonia. Ja samalla on tarkoitus myös vähän laajentaa meidän ajattelun perspektiiviä siten, että mistä tämä kristillinen sionismi oikein syntyi, minkälaisia Raamatun tulkintaan ja teologiaan liittyviä kehityslinjoja me voidaan tavoittaa tämän kristillisen sionismin taustalta. Se ei syntynyt ihan tyhjästä. Mutta lähdetään liikkeelle ja ensimmäisenä terveiset 70 vuoden takaa Israelista. Me suomalaiset Pohjoismaisen Karmel-instituutin kevätkurssin osanottajat olimme iloisia, kiitollisia ja ylpeitäkin siitä, että juuri meille suotiin kunnia aloittaa Karmel-instituutin opintokurssien sarja, jonka toivomme jatkuvan vuodesta vuoteen, kunnes Herra tulee tekemään eläväksi ja uudeksi sitä kirjaa, kansaa ja maata, johon pyhän uskomme juuret pohjautuvat. Kurssien johtajana toimi ansiokkaasti suurella taidolla ja liikuttavalla antaumuksella Karmel-instituutin tunnettu johtaja, merimiespastori Per Faye Hansen. Itseänsä säästämättä hän opasti meitä Raamattuun ja sen maahan ja kansaan, kuljetteli meitä uudella Karmel-instituutin 8 hengen Chevroletilla kautta maan Daanista Persepaan ja huoletti hyvinvoinnistamme isällisellä huolella. Olimme kiitollisia, että meille pohjoismaalaisille on uudessa Israelissa sellainen mies kuin pastori Per Faye Hansen, josta jotkut juutalaiset sanoivat meille kahden kesken, että teillä on taitava opas koko Israelissa, taitavin opas koko Israelissa ja asiantuntija, jonka tietoihin voi luottaa. Kurssien toisena johtajana toimi eräs messiaanisten juutalaisten keskeisimpiä miehiä, pastori Moshe Ben Meir, joka antoi kurssille alusta alkaen oman henkisen panoksensa ja jonka opastuksella pääsimme tutustumaan juutalaisuuteen ja messiaanisten juutalaisten näkemyksiin. Kaikki me tunsimme, että meillä oli nyt uusi Raamattu, pyhä kirja, eli ja puhui meille nyt aivan uudella tavalla. Meillä oli myös uusi kansa, Israel, jonka olimme oppineet tuntemaan uudelta puolelta ja rakastamaan sitä kuin veljeskansaa Kristuksen kautta. Ja meillä oli nyt myös uusi maa, Immanuelin maa, joka oli tullut meille tutuksi kuin konsanaan oma maamme. Sen ääriviivat, sen kukkulat, laaksot ja puron notkot, sen autiomaat ja ihanat lakeudet appelsiinitarhoineen olivat lähtemättömästi painuneet mielimme. Me jäimme rakastamaan tätä maata ja sen ihmeellistä raivaajakansaa. Näin kirjoittaa toimitusjohtaja Ensio Lehtonen vuonna 1952 Israelista ensimmäiseltä Karmel-yhdistyksen järjestämältä Karmel-kurssilta, jota veti Karmel-instituutin perustaja Per Faye Hansen. Oikeastaan voisi ajatella näin, että kun puhumme nyt suomalaisen Israel-rakkauden tien raivaajista, niin Ensio Lehtosen nimi on varmaan mainittava. Kun olen vähän iäkkäämpien karmelilaisten ja Israelin ystävien kanssa jutellut, niin aika usein kun kysyn heiltä, että mistä se Israel-rakkaus oikein syntyi, kuinka sinusta tuli Israelin ystävä ja Israel-ihminen, ja yleensä kaksi asiaa mainitaan. Oli ne Ensio Lehtosen kirjat ja Karmel-lehti. Vanhemmille tai isovanhemmille tuli Karmel-lehti ja Ensio Lehtosen kirjoja luettiin, joista opittiin tuntemaan pyhää maata. Ne olivat oikeastaan semmoiset tukipilarit, jotka synnyttivät Israel-rakkautta suomalaisiin kristittyihin.
Toki Israelin valtion perustaminen 1948 oli sellainen lähtölaukaus, joka oikein sai liekkeihin tämän kytevän Israel-rakkauden suomalaisissa. Mutta sen taustalla oli tietysti paljon semmoisia valmistavia asioita, joihin nyt tämän esitelmän aikana aion mennä. Mutta pysytään vielä muutamissa mielenkiintoisissa henkilöissä. No, Ensio Lehtonen tietysti oli hyvin vaikutusvaltainen ja hänen vaikutuksensa suomalaiseen Israel-ystävyyteen ja kristillisyyteen oli vertaansa vailla. Kun me siivosimme tässä toissa vuonna Karmel-yhdistyksen varastoja, niin löysimme sieltä sellaisen sinisen kansion, joka yllätys yllätys piti sisällään Ensio Lehtosen henkilökohtaista kirjeenvaihtoa Israelin pääministerien ja muiden johtajien ja vaikuttajien kanssa. Julkaisimme Karmel-lehdessä artikkelin tästä Ensio Lehtosen kirjeenvaihdosta ja myös tuossa lehdessä, mitä täällä on myös ollut jaossa, niin on Pasin kirjoittama juttu liittyen tähän. Tosiaan, kun Ensio Lehtonen kirjoitti vuonna 1952 sieltä Israelista, niin Karmel-yhdistys oli perustettu 3 vuotta aikaisemmin, 1949. Haluan ihan muutamalla sanalla viedä teidät noihin Karmel-yhdistyksen perustamisen ihan ensimmäisiin hetkiin, koska mä ajattelen, että aika harva tietää, miten kaikki sai alkunsa. Ja tässä kuvassa ylhäällä oikealla, valitettavasti radion kuuntelijat tietenkään eivät voi nähdä näitä kuvia, mutta ylhäällä oikealla on tutun näköinen hahmo. Siinä on Aapeli Saarisalo kuvattuna kaivauksilla Pyhällä maalla. Elettiin vuotta 1944 ja Aapeli Saarisalo oli silloin Turkissa. Hän oli menossa kaivauksille, mutta silloin oli toinen maailmansota eikä pystynyt liikkumaan, joten hän oli siellä ikään kuin jumissa. Hän kuuli silloin kesällä 1944, että Neuvostoliitto oli aloittanut suurhyökkäyksen Suomea kohtaan. Niinpä hän päätti palata takaisin Suomeen ja sai kun saikin lennon ja päätyi Viiniin. Mutta siellä Viinissä hän sitten sai tiedon, että tilanne oli rauhoittunut Suomessa, joten hän päätti mennäkin sitten Etelä-Ruotsiin, Jönköpingiin, jossa oli Korttapuun raamattuopisto, ja siellä hänen tarkoituksensa oli valmistella loppuun meidän kaikkien tuntema raamatun sanakirja, joka varmaan aika monen hyllystä löytyy. Ja siellä hän tapaisi tämän perheen, joka on tuossa toisessa kuvassa alapuolella. Siinä on kuvattuna Per Faye Hansen perheineen. Eli Faye Hansen oli joutunut pakenemaan Norjasta, koska hän oli natsimiehityksen alla, ja Faye Hansen auttoi Norjasta juutalaisia pakenemaan Ruotsiin, ja sitten kävi niinkin, että maa alkoi polttaa hänen jalkojensa alla, ja hän joutui pakenemaan sitten Ruotsiin, ja siellä Korttapuun raamattuopistolla sitten Aapeli Saarisalo ja Per Faye Hansen tapasivat, ja Saarisalo kirjoittaa, että he heti huomasivat, että heitä yhdistää yhteinen raamatun pohja ja ymmärrys Israelin merkityksestä Jumalan pelastussuunnitelmassa. Aapeli Saarisalo sitten oli siellä vuoden ja palasi Faye Hansenin kanssa Norjaan vuonna 1945, jossa he yhdessä perustivat skandinaavisen Karmel-instituutin. Ja näin sai alkunsa Karmel-liike ja Saarisalo sitten sieltä palasi Suomeen. Hän ei ehtinyt sinne jäädä pitkäksi aikaa. Hän tuli Suomeen ja sitten vasta 3 vuoden päästä perustettiin Suomen Karmel-yhdistys skandinaavisen Karmel-liikkeen ikään kuin Suomen paikallisosastoksi. Tuossa vasemmalla puolella on kuva Faye Hansenin pääteoksesta, joka on käännetty ruotsiksi. Karmelin tarkoitus oli kääntää se myös suomeksi, mutta se jäi se prosessi sitten matkan varrelle. För Juden first, ja siinä Faye Hansen ikään kuin määrittää, miltä pohjalta Israel-kysymys, juutalaiskysymys on ratkaistava.
Ja nimenomaan hän ottaa sen kannan, että se on lähtökohtaisesti raamattu kysymys. Se ei ole poliittinen kysymys, se on nimenomaan raamattu kysymys. Ja sen pohjalta Karmelin liike on aina toiminut raamatun ja Israelin puolesta, niin kuin Karmeliyhdistyksen tämä tunnus kuuluu. Nyt täytyy tässä heti sanoa, kun on julkaistu suomalaista kristillistä sionismia käsittelevä kirja Luvatun maan lumo, jonka on kirjoittanut Timo Stewart. Hän mainitsee siinä kirjassa, en ole lukenut muutoin kuin Karmelin kohdalta, vaan sen kirjan hyvin tarkkaan. Ja hän kirjoittaa siinä, että Karmeliyhdistyksen tunnukseksi valittiin Israelin ja Raamatun puolesta. Ja sehän on ihan niin kuin päinvastoin, se on Raamatun ja Israelin puolesta, siinä on suuri ero. Eli tämmöinen virhe siinä kirjassa on, että se on aika paha puute ollakseen tietokirja. Varmaan sitä kirjasta muitakin virheitä löytyy. No Karmelin, en keskity tässä nyt Karmeliin, vaan on tarkoitus laajentaa ihan kristillisen sionismen kaikkiin niin kuin puoliin tai niin paljon kuin tässä nyt ehdin tämän. Tässä vajaan tunnin aikana, mutta otetaan tuossa ihan nyt tämmöinen näitä Israel-rakkauden vaikuttajia, Hilja Haahti kirjailija, joka oli siis Karmeliyhdistyksen kunniajäsen. Hän oli ensimmäisiä juuri tällaisen Israel-rakkauden sanansaattajia Suomessa, ja hän käänsi Hatikvan, eli Israelin kansallislaulun ensimmäisenä suomeksi. Ja sitten Karmeliyhdistyksen puheenjohtaja Yrjö A. Nummi, hän käänsi sen sitten siitä vähän ehkä vuosi kaksi jälkeen, teki toisen version niistä sanoista. Ja noilla sanoilla me olemme tottuneet sitä Hatikvaa sitten laulamaan. Että oikeastaan voisi sanoa, että tässä suomalaisen kristillisen sionismin historiassa tämä on aika merkittävä asia oli, että tämä Hatikva käännettiin suomeksi. Ja voisin näin ylpeänä sanoa, että Karmel-yhdistys opetti Suomen kristityt laulamaan Hatikvaa. Toki se on levinnyt laajemmallekin ja se on aika yleistä, että Israel-tilaisuudet päätetään Hatikvaan ja maamelauluun, mutta Karmel-yhdistys aloitti tämän jalon ja hienon perinteen, josta on hyvä pitää kiinni. Ihan muutama kuva tuosta vaan. Tässä on melkein voi haistaa sen dieselin käryn. Tämä on vuodelta 1962 ja tämä on vanha Helsingin linja-autoasema. Siinä on ensimmäinen Karmelin kibutsiryhmä lähdössä kibutsille vuonna 1962. Ja Lempi Virtasen johdolla käynnistytään kibutsityö. Voi melkein niin kuin haistaa sen dieselin käryn ja tuntea sen jännityksen, mikä oli mennä ensimmäisenä ulkomaalaisena vapaaehtoisryhmänä Kirjat Anavimin kibutsille vapaaehtoiseksi. Sitä ennen tietysti piti saada siunaus. Tämä kuva on Paavalin kirkosta. Ja silloinen Karmelin toiminnanjohtaja Paavali Toivio siunaa lähtijät. Tämä on myös siis sellainen niin kuin kuva, joka tietyllä tavalla vähän, kun peilaa tähän päivään, on vähän riipaseva. Missä meillä on tänä päivänä niin kuin kirkot, joissa Israel-ihmiset, niin kuin heidän se Israel-työ siunattaisiin siellä alttarilla. Eli mistä löytyy ne kirkot? Että tämä tieto on hieno kuva, mutta toisaalta vähän niin kuin aiheuttaa myös sellaista haikeutta. Että olemme niin kuin ajassa menneet eteenpäin sellaiseen aikaan, että tämä ei ole ihan niin kuin mahdollista enää. Mutta mennään nyt vielä ajassa, nyt hypätään vähän taaksepäin. Haluan esitellä yhden keskeisen Israel-rakkauden tienraivaajan. Samaan aikaan, kun Aapeli Saarisalo oli siellä Turkissa 1944, sitten 1945 Perfa ja Hansenin kanssa meni sinne Norjaan, Ruotsin kautta Norjaan. Samaan aikaan Jyväskylässä muuan rautatieläinen kamppaili oman näkynsä kanssa. Enkeli oli näyttänyt hänelle aivan niin kuin käsittämättömän näyn ja käsittämättömän työpaikan. Ja tämä henkilö on tietysti, monet tuntevat tämän tarinan, Karlo Syväntö, tienraivaaja enkelin käskystä. Hän muutti ennen Israelin valtion perustamista Israeliin, siis silloiseen Palestiinan mandaattialueelle. Ja
ennen kuin tämä varsinainen raamattutyö alkoi, niin se oli ihan vaan käytännön työtä, selviämistä ja paikallisen kielen, kulttuurin, toimeentulon saamista. Mutta Carlo Syväntö on varmaan ollut hyvin monille myös se henkilö, joka on sytyttänyt sen Israelin rakkauden. Ja että kun puhutaan näistä suomalaisen Israelin rakkauden tienraivaajista, niin Carlon nimi on vaikea jättää pois. Moni muukin tästä nyt jää pois. Esimerkiksi Risto Santala ihan hyvin voitaisiin mainita. Hän oli Suomen Karmeliyhdistyksen lähettinä siellä Merimieskirkossa Haifassa, joka oli tämä skandinaavisen karmeliikkeen keskuspaikka Israelissa. Hän oli vuosina 1954-1955 talven siellä Pärfaje Hansenin sijaisena. Tavallaan Karmeliyhdistys oli vähän niin kuin myös Risto Santalalle tämä niin kuin tämmöinen sisäänheittoyhdistys tähän Israel-työhön. Myöhemmin hän meni sitten 57 lähetysseuran palvelukseen, mutta jatkoi siitä huolimatta Karmeliyhdistyksen taustavaikuttajana ja varmasti niin kuin hyvin monien kristittyjen tämmöisenä niin kuin oppi-isänä nimenomaan rabbiiniseen juutalaiseen traditioon ja sionistiseen ajatteluun. No, tässä on muutamia näitä siis tällaisia niin kuin tienraivaaja henkilöitä, persoonia, niitä voisi tosiaan enemmänkin tässä käydä läpi. Mutta mä haluan nyt vähän mennä taustoihin. Ja miten tämä syntyi? Miten yhtäkkiä suomalaiset kristityt innostuivat Israelista niin paljon? Mikä niihin oikein meni? Näkyjä nähtiin, Raamattu avautui aivan eri tavalla. Jotain oli tapahtunut, jotain sellaista, joka kokosi ihmisiä, ei vain Suomessa, vaan ympäri maailmaa, tämmöisen niin kuin kristillisen sionismin taakse. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin ihan muutama tämmöinen määritelmällinen asia. Jos puhutaan sionismin kasvoista, niin nämä kasvot varmasti on kaikista tutuimmat. Theodor Herzlin kasvot, joka oli niin kuin sionistisen liikkeen perustaja, erityisesti poliittisen sionismin. Jos me sionismi haluttaisiin niin kuin määritellä hyvin lyhyesti, niin se on yksinkertaisesti tarkoittaa sitä, että juutalaisilla on oikeus kansalliseen kotiin isiensä maassa Israelissa. Se on näin yksinkertainen. Se on sionismia. Mutta tätä sionismia voidaan perustella vähän niin kuin eri tavoin. Esimerkiksi poliittinen sionismi, mitä Herzl niin kuin edusti, sehän oli niin kuin sekulaari liike, sitä perusteltiin historialla. Siinä ei ollut niin kuin uskonnolla tai raamatulla tekemistä. Historiaan perustuva oikeus kansalliseen kotiin. Ja poliittisen sionismin ytimessä oli myös juutalaisvaltio, valtion perustaminen sinne Israeliin. Toisin kuin sitten uskonnollinen sionismi varmasti myös allekirjoitti nämä poliittisen sionismin muodot, mutta sitä perusteltiin raamatulla. Että ei pelkästään historia tai politiikka, vaan raamattu kertoo meille, että juutalaisilla on oikeus kansalliseen kotiin isiensä maassa Israelissa. No, tuo kulttuurisionismi on sitten semmoinen ilmiö, joka oli pitkään poliittisen sionismin haastaja. Ennen kuin tästä poliittisesta sionismista, Herzlin ideasta, juutalaisvaltiosta tuli valtavirtaa, niin tämä kulttuurisionismi oli sillä, että painotti sitä, että ei tarvita mitään valtiota, vaan että riittää, että me tuetaan juutalaisten elämää niin siellä Palestiinassa kuin Euroopassa, Yhdysvalloissa. Juutalaisten elämää, kulttuuria. Että tämmöinen niin kuin kulttuurinen niin kuin juutalaisten tukeminen ja rakastaminen, se riittää. Siinä ei ollut ollenkaan ajatusta siitä juutalaisvaltiosta. No, sitten tullaan kristilliseen sionismiin, ja se tietysti on niin kuin uskonnollisen sionismin niin kuin alaosa tai kuuluu siihen. Ja yksinkertaisesti tarkoittaa sitä, että myös Uusi testamentti vahvistaa juutalaisten oikeuden isiensä maassa Israelissa. Ja kristillisestä sionismista, kun puhutaan, niin täytyy mainita William Hechler, joka on siinä kuvattu vanhempana miehenä. Ja kuolinvuotellaan Theodor Herzl sanoi, että aina kun hänen elämäntyöstään puhutaan, niin William Hechlerin nimi täytyy mainita.
Näin suuri oli tämän kristityn sionistin hyvin vahvasti profeetallisessa näyssä kulkevan raamatun miehen vaikutus Herzliin, että Herzl tosiaan toivoi, että Hehleria ei unohdeta. Hän oli ikään kuin sellainen tukija, tien raivaaja, ovien aukaisija. Ja vaikka Herzl itse oli sekulaari juutalainen, niin Hehler onnistui kuitenkin myös omalla vahvalla persoonallaan, raamattuun perustuvalla innollaan ikään kuin lietsomaan myös Herzliä eteenpäin niissä tilanteissa, jossa oma usko ja toivo meinasi vähän jo lähteä sitten hiipumaan. Jos tuo kristillinen sionismi nyt määritellään jollakin tavalla, tietysti sitäkin voidaan lähestyä vähän niin kuin eri tavoin, mutta mä olen tässä omassa esityksessä, mä hyvin tämmöinen niin kuin tiukka määritelmä. Eli juutalaisten oikeus kansalliseen kotiin Israelin maassa vahvistetaan Uudessa testamentissa. Kysymys maasta ei siirry taka-alalle, tilalle ei tule niin kuin kotimaa taivaassa, vaan ihan konkreettinen maa. Se maa säilyy ihan sinne viimeisiin lukuihin asti, kun viimeisessä taistelussa rakastettu kaupunki piiritetään. Kysymys on ihan konkreettisesta maasta, mistä taistellaan ja mikä on niin kuin raamatun ja Jumalan lupausten kohde. Tämä kakkoskohta on myös sit hyvin keskeinen. Eli Israelin valtion syntyminen 48 on olennainen osa Jumalan suunnitelmaa. Ja tämä on niin kuin osa sitä raamatussa annettua Jumalan suunnitelmaa. Kun kristitty sionisti, tai tämän määritelmän mukaan, niin siunaa Israelin kansaa, niin me siunaamme myös Israelin valtiota. Me emme siunaa jotain yleisellä tasolla, jotain niin kuin Israelia, tai emme siunaa jotain tulevaa Israelia. Me siunaamme Israelin kansaa ja valtiota sellaisena kuin se nyt on. Ja tämä on niin kuin kristillisen sionismin hyvin keskeinen periaate myös. Me emme haaveile jostain, että sitten ja sitten, kun Israel on sellainen ja sellainen, ja sitten me siunaamme. Me siunaamme sitä nyt. Se on prosessissa, se menee eteenpäin, mutta siunauksen varassa. No nyt mennään vähän tämmöisiin niin kuin aate- ja oppihistoriallisiin kysymyksiin. Mistä tämä kristillinen sionismi oikein tuli? Miten tämmöinen Hehlerin kaltainen tyyppi yhtäkkiä tulee näyttämölle täynnä intoa ja oikein leiskuu semmoista profeetallista niin kuin innostusta Israelin puolesta? Ja taustalla on hyvin selvästi 1800-luvun suuret herätykset Englannissa ja Yhdysvalloissa sekä pietistiset herätykset Manner-Euroopassa. 1800-luku oli hyvin merkittävää aikaa raamattu teologisesti, erityisesti niin kuin protestanttisissa kirkkokunnissa. Ja keskeiseksi tuli, niin kuin painotettiin raamatun lukemista ja opiskelua, syntyi tämmöisiä niin kuin raamattuun tutkiskelu- tai lukupiirejä, raamattupiirejä. Ja oikeastaan nämä herätykset veivät päätökseen reformaation yksin raamattuperiaatteen. Tietysti oli sekin, että oli kirjapainot ja kaikki kehittyneet, että raamattu alkoi olla jo hyvin pitkälti kaikkien saatavilla. Mutta hyvin keskeinen asia tässä, kun sitä raamattua alettiin lukemaan, niin herääminen sellaisesta korvausteologian dogmaattisesta unesta. Se tapahtui siinä 1800-luvun aikana. Huomio kiinnittyi eskatologiaan lopun aikoihin ja vanhan testamentin profeetallisiin teksteihin. Ja tuli niin kuin vakuuttuneisuus siitä, että hetkinen, että Israelhan on ihan oma juttunsa. Se ei ole, kirkko ei ole Israel, ja raamatussa on Israelia varten ihania suuria lupauksia. Ja nämä asiat niin kuin kirkastu yhtä aikaa, mä pidän sitä niin kuin jonkinlaisena ihmeenä jopa, hyvin monille toisistaan riippumatta niin kuin raamattua opettaville ihmisille. Esimerkiksi Charles Spurgeon oli yksi heistä. Tämä Spurgeon on tosi vaikea lausua näin suomalaisittain, mieluummin sanoisin Spurgeon. Ja tässä nyt sitten tarjoutuu minulle mahdollisuus aina kertoa, että tämä on mun vakio vitsini. Täällä on ilmeisesti paljon niitä, jotka eivät ole sitä kuulleet, mutta
Se vitsi kuulus liittyy tähän ääntämiseen, että kun Alokas esitteli itsensä armeijassa, niin hän sanoi, että Alokas Pösö, kirjoitetaan peukeot. No niin, mutta Spurgeonin saarna vuonna 1864 liittyy tuo Hesekiel 37. Tekstimme tarkoittaa sitä, kun se ymmärretään asia yhteydessään, että juutalaiset tulevat kohtaamaan poliittisen ja kansallisen ennalleen asettamisen omassa maassaan. Toiseksi he tulevat kohtaamaan hengellisen uudistuksen, kääntymyksen, joka koskee kaikkia Israelin heimoja. Israelissa tulee olemaan kansallinen ja poliittinen hallinto jälleen. Valtio perustetaan ja kuningas hallitsee. Älkäämme koskaan opetelko riistämään Raamatun sanoilta niiden merkitystä. Israel herää henkiin. Ja tämä on Spurgeonin saarna. Ja hän oli yksi monista Raamatun opettajista suurista nimistä. Mutta seuraavaksi mä haluan tuoda kaksi sellaista merkittävää tulkintalinjaa, jotka olivat kristillisen sionismin kehityksen kannalta ratkaisevia ja jotka elävät tänäkin päivänä. Mä väitän, että vaikka nämä saattaa vähän tuntua kaukaa haetuilta ja tällä abstrakteilta, niin mä voisin kuvitella, että nämä tulkintalinjat elää tässä porukassa ja varmaan radiokuuntelijoiden piirissäkin. Mä otan ensimmäisen tulkintalinjan, joka on ollut hyvin keskeinen kristillisen sionismin kannalta. Mennään Irlantiin. Siellä vaikutti henkilö John Nelson Darby ja hänen perustamansa Plymouth, tai itse asiassa hän ei perustanut, vaan tämä Plymouthin veljeskunta tai yhteisö oli sellainen hyvin vapaamuotoinen kirkollisista organisaatioista Irlannin oleva yhteisö, jossa Darby alkoi opettaa Raamatun niin kuin tulkintaa, jota myöhemmin on opittu käyttämään nimitystä siitä dispensationalismi. Sen tarkoitus yksinkertaisesti oli se, että Jumala on, että Raamattu voidaan jakaa erilaisiin aikakausiin, jossa Jumala ikään kuin jakaa armoaan hieman eri tavalla ja eri kansojen kesken. Ja Darbyn löytö oli, en nyt ala tässä nyt ihan kaikkea niin kuin käymään läpi, että Jumalalla on todellakin Israelia varten kirkosta erillinen suunnitelmansa. Siis tämä ensimmäinen helluntai ja kirkon ylöstempaus, seurakunnan ylöstempaus, käytän seurakunnasta nimitystä kirkko tässä, rajaavat ikään kuin seurakunnan ajan ja tämän jälkeen Jumala kääntää jälleen huomionsa Israeliin. Jumala tulee täyttämään ajalliset lupaukset Israelille, tuhatvuotinen messianinen valtakunta, jota Kristus johtaa Jerusalemista ja Uudenliiton temppelistä käsin. Ja tämä tulee olemaan myös maailmanlaajuista niin kuin evankelioinnin aikaa. Pääpiirteissään nämä, ja varmaan aika monet teistä niin kuin tunnistaa nämä opetukset, nämä tulee siltä John Nelson Darbyn dispensationalistisesta niin kuin viitekehyksestä. Ja hän on ehkä viime aikoina kärsinyt sellaisesta, niin kuin voisi sanoa, että hänen nimeään on hieman niin kuin pyritty laittamaan lokaan, mutta mä väittäisin, että hän on niin kuin parempi Raamatun tuntija ja eksegeetti kuin mitä ehkä jotkut haluavat ajatellakaan. Ajatellaan, että esimerkiksi jos nyt yhden kohdan mainitsen, että hän tämä ylöstempaamisoppi, että hän olisi sen oppinut tällaiselta nuorelta tytöltä, Margaret McDonaldilta, mutta se ei pidä yhtään paikkansa, koska Darby alkoi opettaa tätä omaa dispensationalistista niin kuin Raamatun tulkintaansa, johon liittyy tämä ylöstempaaminen jo vuosia ennen, kun hän kohtasi tämän McDonaldin. Ja sitä paitsi tämä McDonaldin opetus ei ollenkaan sisältänyt sitä ylöstempausta siinä muodossa, kun Darby sitä opetti. Ja vielä kolmanneksi Darby itse hylkäsi tämän McDonaldin ja hän ajatteli, että tyttö on suurin piirtein päästään sekaisin. Mutta siitä huolimatta on haluttu jollakin tavalla niin kuin vetää lokaan tämä Darbyn Raamatun tulkinnan tämmöinen niin kuin perusratkaisut. No, Darby on, ja tämä dispensationalismi, tämä levisi sitten Yhdysvaltoihin Scofieldin kautta. Darby
saarnasi Yhdysvalloissa hyvin laajasti siellä Yhdysvaltain niin kuin sisällissodan aikaankin oli siellä ja se levisi hyvin voimakkaasti sinne Yhdysvaltoihin ja myös sitten muualle Eurooppaan, anglosaksiseen maailmaan. No sitten toinen, joka niin kuin erityisesti suomalaiseen dispensationalismiin on vaikuttanut, mennään nyt sitten tuolta Dublinista, mennään Tübingeniin. Otetaan tällainen herra esille kuin Johannes Tobias Beck. Eli Tübingenin raamattuteologinen koulukunta. Ja hän, professori Beck, oli siellä niin kuin opettajana ja se perustui tämä bekkiläisyys, sitä käytetään nimitystä bekkiläisyys, sellaisen ajatukseen, että Raamattu yksin on riittävä opillinen auktoriteetti ja pyrittiin irtautumaan tällaisesta dogmaattisesta, ylidogmaattisesta niin kuin, kristinuskon käsityksestä. Erityisesti tämmöinen niin kuin luterilaisuuteen liittyvä tämmöinen ylidogmaattinen tai dogmatisoiva Raamatun tulkinta, että pitää antaa Raamatun puhua ihan omaa kieltään ja omalla painollaan. Ja mikä siinä, kun Raamattua luetaan, aletaan lukea sellaisena, kun se on kirjoitettu, niin kas kummaa, kysymys Israelista palaa teologian ytimeen. Ja niin kävi myös tässä bekkiläisyydessä. Toisaalta sitä on kritisoitu siinä, että se korosti pyhityselämää hieman niin kuin liikaakin, mutta eskatologiaa myös. Että nämä teemat alkoivat näytellä erittäin keskeistä osaa. Leipzigiin perustettiin tämmöisessä bekkiläisessä hengessä tämmöinen Institutum Judaicum, joka oli hyvin merkittävä juutalaisuuden tutkimuksen keskus. Ja siellä Friedrich Delitzsch oli tämmöinen professori ja hän käänsi Uuden testamentin hebreaksi. Se oli minun tietääkseni ensimmäinen käännös. Ja tähän liittyisi yksi anekdootti, mutta voi olla, että en nyt ehdi sitä kertoa. No ehkä jos yritän nopeasti. Eli tämä Delitzschin hebreankielinen uusi testamentti oli mahdollisesti se uusi testamentti, joka käänsi tuossa alussa, kun luin tuon Ensio Lehtosen kirja, hän mainitsi sillä Moshe ben Meirin. Hän oli siis ortodoksi juutalaiseen perheeseen syntynyt lapsi. Ja nuorena miehenä 1920-luvulla hän löysi sieltä armenialaisesta korttelista Jerusalemista maasta Uuden testamentin, joka oli käännetty hebreaksi. Ja mä väitän, että se on ollut tuo Delitzschin kääntämä versio, koska muita ei siihen aikaan ollut liikkeellä. Ja tämä Uuden testamentin käännös käänsi sitten tämän Moshe ben Meirin elämän sillä tavalla, hän alkoi lukea sitä. Ja kun hän aloitti Matteuksen evankeliumista, jossa on Jeesuksen, Jumalan pojan, Daavidin pojan syntyhistoria, hän heti ymmärsi ja oivalsi, että tämähän on juutalainen kirja. Ja hän alkoi lukea sitä ja hän alkoi tunnistaa sieltä Israelin Messiaan puhuvan hänelleen. Ja silloin, mitä kauemmasi hän sitä kirjaa niin kuin sysäsi ja yritti päästä siitä eroon, hän niin kuin heitti sen aina niin kuin roskiin, mutta sopivasti viereen, että hän löysi sen sieltä aina uudelleen. Mutta siinä kävi sitten, että loppujen lopuksi hän kääntyi sitten Jeesuksen seuraajaksi. Ja Moshe ben Meirillä sitten on ollut merkittävä vaikutus myös karmeliyhdistyksen historiassa. Lempi Virtanen tuossa, joka tuli mainittua, joka vei sen ensimmäisen Karmel-porukan sinne Kirjat Anavimiin, niin hänhän sitten avioitui Moshe ben Meirin kanssa ja hänet tunnettiin sitten Ahuva ben Meirinä sitten vanhempana. Varmaan monet tuntevatkin Ahuvan ja hänen opetuksensa. Mutta niin mä ajattelen, että se oli Delitzschin käännös. Mä haluan ajatella niin. Mutta miksi tämä bekkiläinen koulukunta on niinku suomalaisen kristillisen sionismin kannalta merkittävä, johtuu tästä miehestä. Arkkipiispa Gustav Johansson. Häntä voidaan pitää suomalaisen Israel-rakkauden isänä luterilaisessa kirkossa. Ja hän oli bekkiläinen, hän opiskeli tuolla Tübingenissä, Beckin alaisuudessa useita vuosia. Ja hänen kauttaan niin tämä bekkiläinen teologia jotenkin vakiinnutti paikkansa suomalaisessa luterilaisessa teologiassa niin, että opittiin lukemaan, papit oppivat lukemaan myös niitä vanhan testamentin profetioita
ja papit oppivat ymmärtämään, mikä merkitys Israelilla on meidän niin kuin uskomme kannalta. Hänen vaikutuksensa ulottui useamman pappissukupolven yli. Hän oli Aapeli Saarisalon rippi-isä ja hengellinen mentori. Aapeli Saarisalo tässä elämäkerrassaan Rymättylän räätälin poika omistaa kokonaisen luvun Gustav Johanssonille. Luen tästä ihan lyhyen katkelman. Hän kirjoittaa arkkipiispasta. Arkkipiispa teki itsekin matkoja pyhään maahan. Hän kävi siellä neljästi. Hänen eläessään sain minäkin 4 kertaa lähteä matkalle, jolle aina kävin pyytämässä arkkipiispan matkasiunauksen. Hän oli siunannut minut pappina paimeneksi Herran laumaan Turun tuomiokirkossa ja arkkipiispan edestä läksin kaukaisille jalkamatkoilleni. Omat pyhään maahan suuntautuneet matkansa arkkipiispa ajoitti tammi- ja toukokuun välille. Hän kävi Palestiinassa vuosina 1907, 9, 10 ja 14. Ensimmäisellä käynnillään pyhässä maassa Johanssonin mukana olivat myös hänen lapsensa 3 tytärtä ja poika, vaikka silloin vielä arkailtiin mennä turkkilaisten maahan. Vielä viimeisellä matkallaan hän ratsasti Galileassa asti, mikä silloin oli syrjäistä takamaata. Kun tämä hebreaa puhuva patriarkka hahmo siellä liikkui, luultiin häntä usein juutalaiseksi. Joka tapauksessa juutalaiset rakastivat häntä, ei vähiten sen vuoksi, että hän valtiopäivämiehenä oli innokkaasti taistellut Suomen juutalaisten ihmisoikeuksien puolesta. Tarkoittaa kansalaisoikeuksia silloin. Eli Gustav Johansson, joka oli omaa sukua, tai siis hänen äitinsä oli omaa sukua Shalin ja tiettävästi juutalaista sukujuurta sitä kautta. Hän oli erittäin merkittävä ja vaikutusvaltainen persoona suomalaisessa kristillisyydessä, erityisesti luterilaisella puolella. Ja tuossa nyt tämä Arnold Shalin, jota nyt ei pidä sotkea siihen arkkipiispan äidin sukuun, minun käsittääkseni he eivät olleet mitään sukua. Mutta Karmelin puheenjohtaja silloin aivan 50-luvun alussa, Arnold Shalin, hän opiskeli tuolla Institutum Judaicumissa ja hänestä tuli lähetysseuran ensimmäinen juutalaislähetti Itävalta-Unkarissa yhdessä Ester Juveliuksen kanssa vuosina 1912 ja 14. Näin oikeastaan tämä bekkiläisyys liittyy ja kietoutuu hyvin vahvasti myös Aapeli Saarisalon ja sitten Arnold Shalinin kautta myös Karmelin alkuhistoriaan ja perustamiseen. No tullaan pikkuhiljaa tähän aikaan, mutta en nyt ihan varmaan ihan tähän aikaan päästä, mutta nämä kaksi valtatraditiota, mä ajattelen niin kuin dispensationalistinen tämmöinen raamatun tulkinta ja sitten tämmöinen bekkiläinen raamatun tulkinta, ne elävät yhä niin kuin tässä suomalaisessa kristillisessä sionismissa. Voidaan ajatella, että vapaakristillisyys pääpiirteissään on kulkenut dispensationalismin tietä. Ymmärrän, että pikkuhiljaa ehkä jotain niin kuin alkaa horjua se perusratkaisu. Kysymys nimenomaan liittyy tähän ylöstempaukseen ja sen ajoittamiseen. Mutta pääpiirteissään tämä dispensationalismi on niin kuin muodostanut sen vapaan kristillisyyden tämmöisen niin kuin perustavan raamattuteologisen lähtökohdan. Sen sijaan niin kuin luterilaisessa kirkossa niin tämä bekkiläisyys on ollut sitten semmoista valtavirtaa. Siellä ei ehkä samalla tavalla ihan tarkkarajaisesti ajatella näitä dispensaatioita, mutta siinä on hyvin paljon samaa. Ja se on juuri se, mitä minä olen miettinyt, että jos ajatellaan siellä Irlannissa, Derby, Tübingenissä samoihin aikoihin, Beck, he päätyvät toisistaan riippumatta hyvin samantyyppisiin ratkaisuihin. Ja siitä syystä, että he rohkenivat irtautua korvausteologiasta, tämmöistä dogmaattisesta korvausteologiasta, jolloin Raamattu alkoi puhua omalla painollaan. Varsinkin sotien jälkeen nämä dispensationalistiset vaikutteet alkavat dominoida myös niin kuin kansankirkon ja luterilaisuuden piirissä, erityisesti herätyskristillisyydessä. Urho Muroma on yksi heistä. Hänen ajattelussaan ja teologiassaan niin tämä
varmaan tämmöinen dispensationalistisen teologian vaikutus myös alkaa näkyä. Vaikutteita tämmöisestä anglosaksisesta raamattuteologiasta. Siinä on kuva Urho Muromasta, ja jos teillä on kirja hyllyssä tai löydätte tuo Israelin historian polttopisteessä, lukekaapa sen läpi. Se on aivan ajantasainen kirja tänäkin päivänä. Teologisesti todella tarkka, rohkea puheenvuoro. Urho Muroman vaikutus tässä niin kuin luterilaisella puolella sitten herätyskristillisyydessä, niin kuin tämä Israel rakkauden tienraivaajana, on myös hyvin, hyvin merkittävä. No, tahdon päättää tämän esitelmäni, ennen kuin mennään tauolle, tähän kuvaan. Ja siinä on tuo Karmel-yhdistyksen tuttu logo, jonka messianinen juutalainen Abraham Poljak 1930-luvulla omaksui oman tämmöisen messiaanisen liikkeen symboliksi. Ja Poljakin kautta se siirtyi Perfaye Hansenin perustamaan Karmel-instituutin symboliksi ja sitä kautta sitten Suomen Karmel-yhdistyksen logoksi. Ja tuo risti tuolla Daavidin tähdessä, se on niin kuin messiaanisen juutalaisuuden symboli, ja sillä on niin kuin kaksi merkitystä. Yksi on se, että ristiä ei voida ymmärtää Israelin historian ja Israelin ulkopuolella. Sitä ei voida irroittaa vanhan testamentin profeetallisista ennustuksista, eikä sitä Raamatun kokonaisilmoituksesta, johon liittyy myös Israelin kansa. Toinen tähän symboliin liittyvä ajatus on se, että messiaanisilla juutalaisilla on kotipaikkaoikeus uudessa Israelin maassa. Nämä kaksi asiaa siihen liittyy, että kun kannatte, jos teillä on tuollainen risti, niin tiedätte sen symboliarvon. Tuo toinen kuva on sitten siinä rakennetaan Yad HaShmonaa. Tämä on 70-luvun alkupuolelta. Tämä kuvaa hyvin paljon Karmel-yhdistyksen toimintaa. Paita pitää heittää pois, laittaa kinttaat käteen. Konkreettista rakentamista kibbutseilla ja Israelin maan yhteiskunnan siunaamista rakentamista. Siinä miehet nostavat betonipilaria pystyyn. Varmaan hyvin monet olette käyneet Yad HaShmonassa. Se lähti pienestä suomalaisten Karmel-yhdistyksen kibbutzin vapaaehtoisten ideasta ja näystä. Ja ihmeenomainen loppujen lopuksi on myös tuo koko Yad HaShmonan historia. Se on aivan ainutkertainen, että suomalaiset ja jopa kristityt saivat rakentaa sinne oman kibbutzin. Se on täysin käsittämätöntä Golda Meirin luvalla loppujen lopuksi. Hän vakuuttui siitä, että nuo karmelilaiset ovat niin harmittomia, että he eivät yritä käännyttää ketään. No, mutta Raamatun ja Israelin puolesta juuri tuossa järjestyksessä, sillä että jos me mennään fiilispohjalta, tunnepohjalta, yleensä mielipiteen mukaan, niin ihan varmasti tulee toivoton olo. Mutta kun otamme Raamatun käteen, Raamatun lupaukset, ne ovat kantaneet kaikkia näitä tienraivaajia, kantavat myös meitä. Jokainen teistä on tavallaan omassa lähipiirissään Israelin rakkauden tienraivaaja. Ja vaikka tuntuu, että ympäriltä ne ystävät katoavat, niin ottakaa Raamattu käteen, niin te koette voimaantuvanne. Ja tämä Jesajan kirjan kohta, mikä tuossa Jesaja 62 on ollut Karmel-yhdistyksen säännöissä perustamisesta alkaen. Raamatun kohta, ainoa Raamatun kohta, joka siellä on mainittu. Sionin tähden minä en voi vaieta, ja Jerusalemin tähden en lepoa saa. Ennen kuin sen vanhurskaus nousee, kuin aamun koi, ja sen autuus kuin palava tulisoihtu. Ja kansat näkevät sinun vanhurskautesi, kaikki kuninkaat sinun kunniasi, ja sinulle annetaan uusi nimi, jonka Herran suu säätää. Sinä tulet kauniiksi kruunuksi Herran kädessä, ja kuninkaalliseksi päähineeksi Jumalasi kädessä. Ei sinua enää sanota hyljätyksi, eikä sinun maatasi enää sanota autioksi, vaan sinua kutsutaan minun rakkaakseni ja sinun maatasi aviovaimoksi.
sillä Herra rakastaa sinua ja sinun maasi otetaan avioksi. Näihin sanoihin haluan päättää tämän ensimmäisen esitelmäni. Kiitos.